Mä oon täällä Aleksanterin kirkon kryptassa. Tässä tilassa pidetään tämä luento, kuinka kohtaamme islamin tai mitenkä se nimi kuuluu. Tämä ei ole, vaikuttaa nyt semmoiselta varsinaiselta luentosalilta tai pöydät ja tuolit on asetettu tuolla tavalla vähän sen rennommin tavallaan, että en tiedä. Onko tässä tarkoitus vielä nauttia jotain kahvia samalla, mutta kovasti ihmettelen tätä kuvauskieltoa ja onhan paljon ihmisiä, jotka on kiinnostuneita aiheesta, mutta eivät pääse paikalle. Mutta mä en nyt voi siis palvella yleisöäni tällä tavalla, että mä kuvailin nyt näitä tiloja vaan tässä tyhjillään. Ystävällinen vastimestari päästi mut tänne sisään, vaikka tää oli lukittu, ja pisti valot päälle. Täällä on sitten ikonitaidetta. Tää on ihan hyvää ekumeniaa tämmönen näiden kristillisten kirkkojen välinen, mutta mun on vaikea sitten ymmärtää kuinka, mitä keskustelemista kristityllä voisi olla juutalaisen tai islamin uskoisen kanssa. Otetaan rauhallisesti tämä, että jos täällä olisi joku ikonitaiteen ystävä ja tuntija, voi nähdä suurin piirtein, miltä näyttää nämä kuvat. Tuo on vielä tuo alariivi. Joo, nämä kuvat jo näkyikin tässä. Mitäs tässä nyt lukee? Ikonit. Aune Kuoppasen lahjoituskokoelma. Voi kotona sitten yrittää videolta lukea tarkemmin. Mä oon tässä vähän vaikeassa kyykyssä, niin pitää ottaa tää vaan nopeasti. Jokainen voi aina pysäyttää video sitten, jos ei ehdi lukea. Joo, jos mä nyt poistuisin sitten samaa reittiä kuin tulinkin, eli pidetään nyt vielä tätä kameraa päällä. Lähdään tuota kirkkosalistakin kuvaa sitten. Mikäs tila tässä on, kai sitten vaan vaatenaulakot. Joo. Ja tuolla on jonkinlainen keittiö. Nyt tulee ihmisiä vähän kuvaa. Mä tässä vähän kuvailin, haittaako jos tuli teidän puhetta tänne? Ei ole suuria salaisuuksia. Ei ollut suuria salaisuuksia. Pohdintaa vaan, avointa pohdintaa. Joo. Saako kuvata? Saa kuvata. Saako sua kuvata? Joo, okei. Okay, etkö ole riittävän kuvauksellinen? Joo.
Joo, jatkakaa vaan juttelua. Mäkin voin kuunnella. Joo, täällä Hakalan Marita, seurakunnan pastori oppilaitostyössä ja käyn avoimessa kirkossa säännöllisesti päivässä. Joo, hyvä, että tuli tämä esittelykin tähän. Mä olin itse tuolla kryptassa juuri, vahtimestari avasi mulla sinne oven ja kuvailin siellä ensin vähän. Ja tässähän saa sitten kirkko, varsinaisessa kirkkotilassakin kuvailla. Joo, ja tuolla oli äsken ylhäällä kanttori soittamassa. Niin, siinäkään ei ole sitten vaaraa, että mistään rikotaan tekijänoikeuksia vastaan, jos tarttuisi tänne vähän. Hyvä. Ovat sellaisia musiikkia, joita ei ole tekijänoikeusongelmia. Aivan, joo. Musiikkia. Hän äsken tuossa soitti ja mä silloin olin kahden vaiheella, että jos alkaisi siinä kuvata, joo. Että on kuvaa ja musiikkia, mutta hän nyt ilmeisesti pitää taukoa. Voi olla, että on nyt sitten saanut harjoitukset tehtyä. Tuossa tunnin varmaan soittelin melkein. Just. Joo. Mä jatkaan, kiitos. No niin. Kiitos, hei. Joo. Eli Saudi-Arabiassa on koko väestö muslimeja, Malediiveilla myöskin, Mauritaniassa, Turkissa on melkein kaikki, ei ihan kaikki tämmöisen somaleissa. Tuolla oli urkuri hetki sitten vielä soittamassa. Ei tarvinnut ehtiä tähän videoon takaisin, jos hän on tauolla. Joo, jos mä nyt poistun sitten tästä huoneesta. Tässäkin toivottavasti nyt ei kukaan tule vastaan, ettei joudu tahtomattaan kuvaan. No ei ole ketään tulossa. Joo, tässä ollaan nyt sitten taas ulkoilmassa. Joo, jos mä päätän tän tähän ja huomenna mä varmaan tuu täällä sitten kuuntelee ja ihmettelee, mitä täällä puhutaan islamista.